Tällä hetkellä tilanne on se, että jos turvapaikanhakija ei saa Suomesta turvapaikkaa, hänen pitäisi poistua maasta. Mutta kaikki eivät kuitenkaan niin tee. Ja nyt sisäministeriössä pohditaan keinoja helpottaa oleskeluluvan saamista, jotta Suomeen ei pääsisi syntymään joukkoa ihmisiä, jotka oleskelevat täällä luvatta. Ja täällä paikan päällä Mari Holopainen vihreistä, hyvää huomenta. Hyvää huomenta. Ja vieressä Sebastian Tynkkynen, kansanedustaja perussuomalaisista. Hyvää huomenta, huomenta teille molemmille. Aloitetaan siitä, että keitä nämä ihmiset ovat, joiden oleskeluluvan saamista nyt halutaan helpottaa? Tässä on kysymys monenlaisista ihmisistä ja ensinnäkin tässä hankkeessahan halutaan löytää keinoja ratkaista tätä hyvin vaikeata ilmiötä, joka tietysti on läsnä jokaisessa maassa, että on paperittomia ihmisiä, joilla osalla voi olla siteitä yhteiskuntaa ja osa on yhteiskunnan ulkopuolella ja myöskin riski joutua ihmiskaupan uhriksi on hyvin suuri. Ja pyritään löytämään ne keinot, joilla sitten ihmisiä palautetaan kotimaahan sekä niitä keinoja, joilla sitten tarkastellaan, että onko niillä ihmisillä, joilla on siteitä maahan, mahdollisuuksia hakea pysyvämpää oleskelulupaa, kuten heillä on lainsäädännön mukaan mahdollisuus hakea, jos heillä on työpaikka. Eli tässä mennään vielä katsojille. Eli jos ihminen tulee tänne turvapaikanhakijana, sitten siinä saattaa kestää vaikka kuinka kauan ennen kuin hänen tämä päätöksensä tulee, niin hän on sinä aikana saattanut esimerkiksi löytää täältä puolison tai niin poispäin ja ikään kuin tullut osaksi yhteiskuntaa. Ja sitten jos saa tämän negatiivisen turvapaikkapäätöksen, niin pitäisi lähteä periaatteessa pois. Ja näihin ihmisiinkö tämä nyt sitten kohdistuu, tämä oleskeluluvan helpottaminen? Hallitusohjelmassa on selkeästi sivulla 84, niin tässä kirjauksessa puhutaan nimenomaan kielteisen päätöksen saaneista turvapaikanhakijoista, eli heistä on kyse. Ja suurin osa Suomessa laittomasti maassa oleskelevista on nimenomaan näitä, jotka on tullut turvapaikanhakijana. Jo tällä hetkellähän turvapaikkajärjestelmää käyttää hyvin voimakkaasti ikään kuin tämmöisenä niin kuin uutena siirtolaisuuden väylänä. 70% näistä päätöksistä on kielteisiä, ja se kertoo siitä, että nimenomaan niin kuin suurin osa ei saa sitä myönteistä päätöstä. Ja tämä on tosi ongelmallista, että jos meinataan helpottaa maahan jääntiä, koska sen jälkeen niin kuin vielä enemmän käytetään niitä resursseja, jotka olisi tarkoitettu ikään kuin auttamiseen, niin siihen, että lähdetään tekemään tämmöisiä ohituskaistoja ihmisille tulla maahan. Ja meillä on tällä hetkellä tosi paljon ihmisiä Suomen ulkopuolella, nimenomaan EU- ja Etamaiden ulkopuolella, jotka jo hakee työperäistä oleskelulupaa Suomeen, ja he joutuu odottamaan tämän alueen ulkopuolella. Nyt tässä tulisi tämmöinen ohituskaista ja vetovoimatekijä, että he voi tulla tänne Suomeen hakemaan turvapaikkaa, ja vaikka ei saisi sitä, niin sillä välin yrittää löytää hakea itselleen työtä. Mm. No mutta mitä, jos löytää työtä tässä välissä ja sillä tavalla pääsee mukaan, niin mitä se haittaa, että hän sitten jää tänne? No se haittaa sen takia, että on erittäin kallista. Eli turvapaikkajärjestelmä on tarkoitettu sitä varten, että voitaisiin auttaa ihmisiä, jotka on hädässä. Jos nyt tämä järjestelmä ruuhkautetaan uudella vetovoimatekijällä, että sitä kautta voi tulla ikään kuin työperäisesti Suomeen, niin sen jälkeen niin tämä on niin kuin moraalisesti tosi väärin, että käyttää resursseja tähän. Ja yleensäkin niin kuin sen jälkeen lähdetään romuttamaan näitä kansainvälisiä sopimuksia ja periaatteita siitä, että valtioilla on olemassa rajat, niitä valvotaan ja maahan ei saa tulla laittomasti. Ja tämä pistää sitten tämän koko paketin uusiksi. Niin eikö seuraako tästä se, että sieltä voi ihminen tulla tänne Suomeen ja sitten hakea turvapaikkaa? Okei, jos hän ei saa turvapaikkaa, hän saa sitten oleskeluluvan. Et mikä on se tilanne, milloin hänet palautetaan täältä? Tilanne on se, että nyt turvapaikanhakijoita on huomattavasti vähemmän kuin silloin, kun perussuomalaiset esimerkiksi olivat hallitusvastuussa. Ja totta kai edelleen turvapaikanhakijoita Suomeen tulee, heillä siihen oikeus hakea turvapaikkaa. Ja silloin jokaisen ihmisen hakemus käsitellään ja tehdään se päätös, että palautetaanko vai onko edellytyksiä saada turvapaikkaa. Mutta keitä on ne ihmiset, jotka eivät saa turvapaikkaa, eivätkä saa oleskelulupaa ja heidät palautetaan tämän niin kuin muutoksen myötä? Keitä he olisivat? No ne ihmiset, joilla ei ole silloin oikeutta jäädä maahan, niin heillähän sitten, ja tämänkin työryhmän tavoitteena myös löytää, yksi tavoitteista löytää keinoja, joilla sitten löydetään ihmiset ja palautetaan ne, joilla ei sitä oikeutta jäädä ole. Ja toisaalta tunnistetaan sitten, että onko ihmisiä, joilla on ne vahvat
perhesiteet tai työpaikkoja, joilla on lain mukaan silloin oikeus hakea oleskelulupaa, vaikka he olisivat saaneet kielteisen turvapaikan. No tämä on nyt selkeästi semmoista vihreitä sumutuspuhetta, jossa yritetään hämärtää sitä, että mistä on kyse. Jos ihminen saa kielteisen päätöksen turvapaikkahakemukseen, hän on sen jälkeen automaattisesti laittomasti maassa. Ja meillä on yleensäkin ottaen semmoinen instituutio tässä maassa nimeltä Rajavartiolaitos, jonka tehtävänä on valvoa meidän rajoja. Meillä on poliisi, joka tekee ulkomaalaisvalvontaa, jotta pystytään tunnistamaan ne henkilöt, jotka täällä on laittomasti maassa. Ei ole olemassa mitään välimaastoa, että nämä on niin kuin vähemmän laittomasti maassa kuin nämä toiset, vaan kun se status puuttuu, sen jälkeen ihmiset pitää palauttaa. Me perussuomalaiset ollaan puhuttu siitä, että meidän ratkaisu on se, että varjoyhteiskuntia ei syntyisi, että meillä ei mitään velvollisuutta alkaa pelaa semmoista kissahiiri leikkiä niin kuin Ranskassa tai muissa maissa, vaan jos tämä maa, josta nämä ihmiset on tulleet, ei suostu ottamaan näitä ihmisiä vastaan vapaaehtoisesti, niin kuin pitäisi ottaa, niin sen jälkeen kehitysapu katki siihen maahan. Ja sen jälkeen, jos nämä ihmiset ei suostu vapaaehtoisesti palaamaan, mikä saattaisi olla kriteerinä paluulle, niin sen jälkeen heidätään säilöönottoyksikköön. Mm. Ja me ei synnytä tämmöistä tilaa, että meillä on tällä hetkellä tilastojen mukaan noin 200 jopa yli 1000 ihmistä, jotka on laittomasti maassa, niin kuin esimerkiksi Turun terroristi oli aikana. Niin tässä että herää kysymys, että jos ihminen on laittomasti maassa, niin tuntuu siltä, että tämä ongelma korjataan sillä, että tehdään sitä laillista. Kyllä, ja se on ihan väärin. Tässähän, niin kuin sanoin useampakin kertaa, niin tässähän on niitä eri keinoja. Eli pyritään löytämään ne ihmiset, jotka on laittomasti maassa, jotka ovat paperittomia, ja sitten tarkastellaan sitä tilannetta, ja heillä siis on oikeus lain mukaan hakea oleskelulupaa, mikäli heillä on joku vakiintunut syy tähän hakemukseen ja myöskin etsitään niitä keinoja tehdä palautussopimuksia ja palauttaa ihmisiä. Että kyllä siinä on kaikki keinot käytössä. Eihän tämä ole mikään helppo ongelma ratkaista. Kaikki sen ymmärtävät ja ei niin kuin kenenkään tavoite ole se, että meillä on ihmisiä täällä yhteiskunnassa, joilla ei ole papereita, joilla ei ole asemaa, joista me ei tiedetä, joilla on riski hakeutua järjestäytyneen rikollisuuden pariin tai joilla on riski joutua ihmiskaupan uhriksi. Kyllä. Ja en kyllä näe tota, että perussuomalaiset olisivat tukemassa lähtömaassa ihmisiä, että kyllähän sitä kehitysapua olette olleet valmiita leikkaamaan, että se on vähän, että mitä ratkaisuja ei oikein. Kysyn Sebastian sinulta, että kun jos sieltä tulee ihminen turvapaikanhakijana, eikä hän saa turvapaikkaa, mutta kuitenkin onnistuu täällä työllistymään ja elämänsä sillä tavalla pyöräyttämään käyntiin, niin eikö se ole hyvä vaan, että hänet saadaan pidettyä? Jos me aletaan ajattelemaan tämä turvapaikkajärjestelmä uudella tavalla, että se voidaan mieltää myöskin tämmöisenä työperäisen maahanmuuton väylön, niin sitten, mutta siihen mä en usko, koska resurssit käyttää väärin. Esim. Mun oma poikaystävä niin joutuu ottamaan työperäistä oleskelupaa sen yli 9 kuukautta. Ja tässä me tullaan syrjäyttäneeksi nyt ne ihmiset, jotka ei käytä turvapaikkajärjestelmää, vaan reilusti hakevat työperäistä oleskelupaa Suomeen. Ja nämä kaksi asiaa pitäisi pystyä pysymään, niin kuin pitämään erillä. Nämä on hyvin erilaisia ilmiöitä, että meillähän on tilanne, että me tarvitaan osaajia yhteiskuntaa, me tarvitaan ihmisiä sosiaali- ja terveysalalle ja me tarvitaan erittäin paljon 10 000 työperäisiä maahanmuuttajia. Meillä on yrityksiä, joilla on pula erilaisista IT-alan osaajista. Nämä henkilöt eivät ole niitä. Nimenomaan. Nämä matalan koulutuksen porukka, jotka tulee, joilla ei ole kielitaitoa. Puhut polemista nyt niin kuin rinnakkain. Nyt sanon, että kiitoksia tästä. Uutiset tulee. Kiitoksia paljon.